No niin, morjesta, morjesta. Tervetuloa katsomaan uutta videoa. Mä oon tosiaan Seikki Lyylinen ja toivottavasti tää video nyt on hyvä sun mielestä. Mikäs video tää on? Millä, mitä tässä videossa puhutaan? Mä kerron kummelluksista puhelimien kanssa. Eli mulla on tapahtunut ja sattunut yhtä ja toista puhelimien kanssa. Ja mä oon pitkään ollut semmonen, että mä oon tosi huolellinen ollut aina pitkään puhelimien kanssa, mutta aikuisijällä musta on tullut jotenkin semmoinen toelotorvelo ja huolimattomampi näiden puhelimien kanssa. Niin ne on sattunut ja tapahtunut ja mahtata aina miettinyt, että niitä on sattunut ja tapahtunut niin paljon erilaisia juttuja. Että mä ajattelin, että tästä ihan oikeasti saisi ihan hyvän mittaisen videon, missä mä kerron kommeluksista puhelimien kanssa. Lähdetäänkö liikkeelle ensimmäisestä jutuista, mitä tulee mieleen? Mä oon yrittänyt suurin piirtein laittaa nämä niin aikajärjestykseen vanhimmasta uusimpaan, mutta mä en ole ihan sitä varma, että onko nämä oikeassa aikajärjestyksessä, mutta ne on suurin piirtein aikajärjestyksessä. No parhaan, mikä tulee mulle mieleen, niin mulla oli kerran tota yksi puhelin, mikä oli, tota, kun mulla oli paha tapa runnoa sitä laturia sinne latauspihaan, että kun aina kun lataa puhelinta, siihen aikaan ei ollut vielä semmoinen niin USB-C, mikä tavallaan pyöree, mikä ei niin, niin käsit, mutta saatoin välillä väärinpäinkin väärin runnosta vähän, ja jos mä jossain kunissa niin yritän unenpöppyrässä vaan laittaa puhelimeen lat laturiin, kun huomaa, että akku on näin, tai tällainen väsyneenä, niin tuli runnottua, ja mitä sinä sitten kävikään. Se latausportti siinä kännykässä kärsi, ja ensiksi se alkoi siihen, että se oli kosketushäiriö, Eli se piti olla tosi tarkka tietyssä asennossa, että se suostui lataamaan sitä, että, että, tota, ja sitten jossain vaiheessa sitä puhelinta ei saatu enää ladattua. Muistaakseni tota, se puhelin kyllä sitten korjattiin se latausportti, ja se oli joku sotasen maksu. Se taisi olla 200 euroa puhelin uutena, ja muistaakseni se oli joku 100 euroa se latausportin korjaus. En tiedä, olisiko se ollut 300 euroa puhelin, en mä, en mä tiedä kuitenkin tuli runnottua väkisin latausporttiin sitä, sitä ja tota, siinä sitten kävi vähän ikävästi sillä puhelimelle. Itse asiassa en ole varma, onko kyse samasta puhelimesta, mutta kerran mä huomasin, että se puhelin yli kuumeni tosi kovaa. Siis mulla oli tota semmoinen tilanne vielä, että mun piti, piti tota nähdä jotain tuttua ja se puhelin yli kuumeni, ihan siis kunnolla kuumeni, niin kuin se oli oikeasti kuuma se puhelin. Ja sitten se vaan sammui yhtäkkiä. Ja sitten kun mä mun piti vielä, odotin vielä puhelua kaverilta, kun oltiin nä näkemässä jossain, niin mä, mä vaan mietin sillä, että, että miten se saan mun yhteyden. Että. Ja, mutta kyllä me sitten niin kuin löydettiin toisemme loppujen lopuksi, mutta se oli vaan siis yli kuumeni ja tota, sammu yhtäkkiä. Kyllä se sitten seuraavalla latauskerralla, sitten kun laitoin vaan laturiin, niin kyllä se sitten toimi taas, mutta se oli siis tosi, tosi tota, Kuumaksi meni se puhelin ja siihen aikaan mä tykkäsin tosi paljon Sonyn puhelimista. Mä jotenkin tykkäsin siitä, minkälainen se käyttöliittymä on Sonyn puhelimissa. Nyt kun katselen tätä kameraa päin, niin näkyy Sonyn kamera. Mutta tota, sy syntisesti anna kritiikkiä on Sonyn puhelin tässä Sonyn kameran edessä. Mä no, meni vähän off-topic, mutta en voinut vastustaa tässä omista. Niin, niin siis huomasin, että ne Sonyn puhelimet, mulla oli kolme eri mallia ollut Sonya, että mä ajattelin, että Sonyn puhelimet on hyviä ja siihen aikaan mä halusin ostaa Sonyn puhelimia, mutta ne kaikki yli kuumeni todella paljon ne eri mallit. Ei, ei tullut uudemmissa kammalleessa tullut, tullut tota parannusta tähän asiaan, niin kyllä se sitten alkoi vähän ole sillä lailla, että ei Sonya sitten homma, tai oli varmaan kolme puhelinta Sonya. Joo muuten kyllä tykkäsin siitä, tykkäsin muuten käyttää Sonya aika paljon. No sit mulla oli yksi puhelin, missä oli semmonen juttu, että kun mulla oli yhdessä vaiheessa noja tuoli, edessä telkkari, ja sit mä aina, niin kun mulla ei ollut mitään pöytää, että mä aina, niin kun mulla oli niin tietokonesetti sillä että mulla oli näppäimistö sylissä, vieressä oli niin jakkari, mitä mä käytin pöytänä hiirellä, ja mä pelailin siinä aina sitten siinä. Ja sitten kun mulla oli tota, kännykälle, mulla ei ollut mitään pöytää eikä mitään, niin mä pidin kännykkästä lattialla. Ja mulla myöskin oli juomalasi lattialla, mistä mä aina örpin välillä sitten juotavaa. Niin mulla kävi sellainen juttu, että kun mä join juomalasista, nyt sä luulet, että nesteet kaatu sinne, tai että kännykkä tippui juomalasi, mutta ei käynyt niin. Me nimittäin kävi sillain, että se juomalasi tippui sen kännykän päälle. Kännykkä on niin kuin näin, ja se juomalasi tippuu näin, tälläin näin siihen. Niin siihen kännykkään tuli näyttöön isot säröt. Se oli edelleen käyttökelpoinen, vaikka siihen tuli säröt, mutta se, se, se meni se särö, säröille se näyttö. Että toimi kyllä edelleen, että ei se mihinkään mennyt, mutta silloin kävisi. No arvatkaa, mitä tälle samaiselle puhelimelle sitten myöhemmin kävi, ei varmaan mennyt paljonkaan aikaa. Tota, oli semmoinen juttu, että no kävin pissalla seisalteen vessa, vessassa. Mulla oli se kännykkä kädessä. Ja sitten se tippu sinne vessan pönttöön. Ja siis mua otti todella paljon päähän. Ja kaiken lisäksi mä olin vielä niinku herännyt sen takia, että tota, kaveri oli niinku laitt, laittanut mulle viestejä. Ja mä olin todella näreissäni sille kaverille, että miksi sä laitat työaikaa mulle viestejä, spämmää, Mä oon siis monille kavereille sanonut siitä, että mä en tykkää yöviestistä, vaan niin siis tehnyt tänne YouTubeenkin aiheesta videon, että mä en tykkää siitä, että mulle soitellaan yöllä tai laitetaan viestejä yöllä. On aiheesta siis, ja se löytyy video YouTubeestakin, ja monille kavereille tästä sanonut. Niin kyllä siinä niin tuli sillä, että voi, voi ristus tuota kaveria, kun meni herättää, että nyt ottaa päähän ja mä olin siis ihan pökkyrässä siinä vaiheessa. Ja mä tyyliin katoin varmaan kännykästä kelloa tai jotain siinä vaiheessa, kun mä herään ja en mä tiedä mitä siinä oli, mutta tippu sitten ja mun mielestä se tosiaan toimisen niin toimi sen jälkeen vielä. No, mitäs muuta? Oli ollut kerran semmonen iltamaa, että mä olin ollut viihteellä öö, ja ihan täällä Tampereella ja sitten yöllä hieman nauttineen alkumaholi tuotteita, ehkä muutama vähän liikaa. Öö, menin sitten bussilla kohti kotia, koto, kotoisaa ervantaa, mutta Mä en kyseisestä sijainnista päässyt suoraan bussilla Ervantaan, joten mä vaihdoin, mä siis menin keskustorille Tampereella, ja siellä va- olin vaihtamassa bussia. Mutta se bussi ei tietenkään tullut heti siihen, koska siinä oli, meni vähän aikaa, että se toinen bussi tulee siihen. No, mä siinä seisoskelin ja räpläin puhelinta, ja oli, olin, tosiaan siinä vähän nautinnon hurmoksessa, jos sana, sanoa, tai nautiskelujuomien juomien nautiskelu juomien hurmoksessa. <coughs> niin tota, siinä mä sitten tota, mulla oli tota, tai siis ei povitaskus, ei kun, anteeksi nyt väärin sanoin, ö, rintataskussa. Eli tässä näin jos mulla on tässä tasku, niin puhelin on, niinku, ö, puhelin on niinku, tässä näin. Ja mä siinä niinku, kaikessa rauhassa olen siinä sitten odottamassa bussia. Ja joku Romaniasta, oletettavasti Romania suunnalta oleva tämmöinen, niitä oli silloin paljon liikkeellä täältä Tampereella, niin oli, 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 sitten tuli juttelemaan ja mä sitten mietin, että siellä oli, se näy, näytti jotenkin sillä lailla, en mä tiedä, mä ajattelin, että oliko sillä joku hätä tai tarttiko se jotain jeesiä, niin mä yritin sitä siis jutella englanniksi. Mun, mulla on huono englanninkielinen taito, hänellä oli tosi huono englanninkielinen taito, ja kun mä en saanut siitä selkoa, niin mä olin silloin vain, että, me, että, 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 joo, että, että, mä olin niin sillä että lähden menee. En mä siis sanonut sille, vaan tietenkin niin ystävällinen oli häntä kohtaan, mutta oli vaan sillä että no en osaa sanoa, että nyt ei, nyt ei oikein taivuttaa juttu. Ja se ei mennänyt lähteä millään. Mutta sitten yhtäkkiä se lähtee aika hemmetillujaa. No, mitä oli käynyt? Tota, ei, ei ollut kännykkää enää mulla siinä vaiheessa ei ollut kännykkään siinä vaiheessa mulla. Ja tota, mä sitten kun mä huomasin sen hyvin äkkiä, niin mä siinä, siinä oli tota näitä oi kulkijoita tai näitä muita, muita paikallaan, niin mä sitten kysyin, oli, oli ka, kaksi kaverusta siinä, niin keskenään oli siis kaveruksia, ei ollut mun kavereita. <laughs> Mutta mä menin vaan juttan, että ei anteeksi, että viittisittekö millään soittaa mun puhelimet, mulla just pöllitty puhelin, että jos se sattuisi hälyttää tässä läistöllä. Mutta se oli laitettu kiinni ja siinä oli itse sakkukin ollut loppumaisilla, että se, en tiedä oliko ne laittanut sen kiinni vai näin. Äh, sa samaan syssyyn sitten sattui vielä semmoinen selkkaus, että äh, mä en mennyt päästä pussiin, että mä joudun maksaa uudestaan lipun. Tässä olisi käynyt semmoinen juttu, että kun mä olin vaihtamassa bussia ja mä ensimmäisessä bussissa mä kysyin, että pitääkö mun säilyttää tämä kuitti, että, että kun mä vaihdan bussia. Ja se on mulla oikeasti ohjeeksi, että ei pidä. Mutta siis eihän, eihän se toinen bussikuski voi sillä siis tähänkin on ihan järki asia, ei se toinen bussikuski voi tietää varmaksi, että onko, onko mä vaihtanut oikeasti näin ja näin. Mutta bussikuski edellisessä bussissa sanoi, että mulla ei pidä olla kuittia tallessa, kun mä kysyin, että pitääkö mun säilyttää tämä kuitti, että mä voin vaihtaa, kun mä vaihdan bussia. Mutta näin, että mä sitten jouduin, jouduin, mä olisin muuten lähtenyt vääntää asiasta enemmän, mutta mulla oli tosiaan se, että mä halusin mennä kotiin sulkemaan mun puhelin liittymään, kun puhelin oli just pöllitty, ettei sillä tehdä mitään epämääräistä. Niin siinä sitten meni se puhelin ja näin. Sitten mulla olisi mielikuva, että mulla on siinä välissä ollut sitten semmoinen puhelin, mikä, mille ei käynyt mitään. No se on mulla edelleen tallessa ja taitaa olla vieläpä toimintakunnossa. kunnossa. On sitä mun mielestä käyttänyt, että en muista ainakaan, että se olisi mennyt toimintakyvyttöväksi. Sillä sillä oli taas sitten ihan suhteellisen normaali puhelielämä. No, sitten mä aloin tästä mun, mikä on ollut mun yli kolme vuotta. Tämä oli, 2019 homma nyt tän, tämän Motorola. Mä oon tykkään motorolista nykyään sitten. Niin, kun käydään tätä tämän motorolla tarinaa, mullahan nykyään, mä en enää käytä tätä, mä käytän tätä, mutta mulla on uusi puhelin. Mutta tää oli mulla pitkään nyt monta vuotta käytössä. Niin tällä oli myöskin, mä sanoisin, että näillä, näistä kaikista puhelista tällä on ollut kaikista vai herrikkaan elämä. Että tä, tä, tällä on kuule oikeasti tällä, tällä, on monenlaista kokemusta, kokemusta käynyt tällä puhelimella, että ei voi muuta sanoa, että vai herrikkaan puhelimella sanotaan näin. No lähdetään siitä liikkeelle, että kun mä ostin tämän puhelimen, niin mä olin hyvin innoissaan ja oli kiva ja 2020 Teneriffalla olin lomamatkalla ja mä otin sitten lomakuvia siellä. Ja Teneriffalla on semmoinen kiva eläinpuisto, mistä on itse tykännyt, kuin Loro Park. Ja siellä oli semmoinen miekkavalas esitys. Ja mä ajattelin, että toi on siistiä, että mä otan tästä videokuvaa tällä kameralla. Mä kuvaan video sillä mun kännykän kameralla, kun se siellä on. Ja mä olin siellä ihan eturivissä. No, siinä, siinä käy sellainen juttu, että tämä miekkavalas pärskäyttää vedet mun kännykän mua päin. Siis se mä, mua päin ja se meni koko eturiviin. Mukaan lukien osu siis kunnolla kännykkää ja niin sillä voimalla, että kyllä se niin kuin tuntui ja näin. Ja sitten se kännykkä sammu. Mä olin sillä että ei herran pieksut, että menikö tässä tämä uusi puhelin, se ei ollut montaa kuukautta ollut. Ja se puhelin muuten, mikä multa varastettiin, niin sekin oli aika uusi puhelin, mistä mä aikaisemmin kerroin. Nyt piti sekin vielä täsmentää, mutta nyt mulla oli silloin, että ei, Jeesus, et onks mun uusi puhelin nyt mennyt, kun miekka pirskautta. Ja siellä oli jo lomakuvia, ja sitten kun siellä Lonofarkissa oli vielä nähtävää, niin ei saanut kaikista otettua kuvia. Ja mulla oli niin kuin sellainen koko päivä vähän niin kuin sellainen harmitus päällä, että nyt ei saa lomakuvia enää otettua. Öö, ja näin, olin, olin, tosiaan isän kanssa reissussa. Ja itse sillä hetkellä iskäkin puhelin kadoksissa, niin sehän olisi muuten onnistunut, että että otetaan sen puhelimella kuvia ja sitten lähetetään niitä mulle, mutta sillä oli, <coughs> sillä oli kadoksissa, mutta sekin löysi sitten lopulta. <coughs> mutta tota, mä olin sillä lailla, että voi herran pieksu, että nyt meni uusi puhelin rikki, että kyllä niinku aivan jumalattomasti. No, illalla sitten hotellihuoneessa mä huomasin, että se alkoi toimia se puhelin taas. Eli puhelin yksi ja miekkavalas nolla. Ei voittanut miekkavalas puhelinta. <coughs> Joo, no, ja itse asiassa menin katsoa sitä videotiedostoa, mitä mä kuvasin, niin se oli vaan, että videotiedosto on viallinen. mä ajattelin, että siinä olisi oikeasti hieno klippi, kun mie- miekka valas pärskeltää kameraa päin, niin oli sulla hieno klippi, mutta ei tiedosto on vahingon viallinen, tai mitä siinä sanotaankaan, mutta oli tällainen se juttu. Ää, ää, mitäs muita tälle puhelinnolle on tapahtunut? Tästä ei ole kauankaan aikaa, mä olen tota käymässä itse asiassa Äh, omilla, omilla matkoillani niin, ja tota, mä olin sairaalassa käymä se oli, oli tota, joku lääkäri tai terveyskenttä, tai en mä muista mikä asia, mutta sairaalakäynti oli kyllä silloin, silloin jostain syystä. Ja mä sitten katsoin, että siellä on niinku, äh, että pussi tulee kohta ja mä näen, että pussi menee siitä ja mä juoksen sen pussin kiinni. Silloin oli talvi ja eipä ollut enää puhelin bussissa, kun mä etin, etin bussissa, niin ei, ei ole puhelinta. Ja mullahan oli, kun mullahan on tietokoneella Whatsappi, niin mä pystyin lähettämään sitten kotiin tietokoneen Whatsappilla, kun puhelin oli päällä. Niin mä laitoin mun mutsille viestiä, että hei, viittisitkö soittaa tonne sairaalaan ja kysellä, onko sieltä nähnyt, mitä on näkynyt mun puhelinta. Ei ollut, missään ei ollut merkkejäkään mun puhelimesta. No, mä sitten siinä muutaman päivän mietiskelin, että mitä ihmettä tässä nyt tehdään, kun ei ole puhelinta. Sitten tota, mulla tulee kaverilta viesti Facebookissa. Kaveri laittaa viestiä, että onko sulta puhelin kadonnut. Ja siis tämä kyseinen ka kaveri siis ei asu Tampereella, vaan vähän muualla, vähän kauempana. Niin mä mietin sillä että mistä sitä sen tietää, että kyllä, kyllä, mulla on puhelin kadonnut. Sitten se voi sanoa, että joku, joku tyyppi, joka ei puhu kunnolla suomea, soitti hänelle ja kertoo löytäneensä puhelimen. Eli hänellä oli siis joku löytänyt ja hän oli puhelimen tiedoista löytänyt, että kenen kanssa olin ollut yhteyksissä ja lähtenyt selvittää sitä, että kenen puhelin se on. No hän hän, hän tämä, tämä, kyseinen löytäjä sitten, ei siis itse se oli joku vanhempi nainen, vanhempi rouva, niin hän ei sitten oikeastaan suomea puhunut, mutta hänellä oli poika, aikuinen mies, kyllä siis hänen poikansa, niin, joka sitten puhuu sitten sujuvaa suomea. Niin hän sitten laittoi mulle Facebookissa viestiä, että hei, että mä oon löytänyt sun puhelimen ja sattui samoilla kulmillakin vielä asumaan kuin minä. No sitten me siinä viestiteltiin ja sovittiin tapaamispaikka sitten seuraavalle päivälle, että joo, että olisiko sitten huomenna kahdeksalta. Se laittoi, että, että nähdään huomenna 8.00. Sitten mä niin kysyn täsmännykseksi, että puhutaanko me nyt aamukasista vai iltakasista. No no, että ilta No, mä menen sinne sitten tapa sovittuun tapaamispaikkaan. Täällä Hervonnassa on kauppakeskus Duo. Niin menin kauppakeskustuun ja se oli tosiaan siis sovittu juttu, että 20.00 eli 8.00 illalla nähdään siellä. Mä menin paikalle jo kymmentä vaille ja mä, mä vielä niin kuin siis, tota, odotan siellä ja mä odotin puoli yhdeksää aste siinä kauppakeskustuussa. Kun hän oli siis kertonut että kahdeksan aikaa, hän, hän menee itse kauppaan niin sen niin samalla sitten tuo ei ollut näkynyt, 40 minuuttia siellä tosiaan odottelin. niin mä, mä, painelin sitä sitten kauppaa ja tuli vielä katsoa, että näkyykö mitään. Öö, ei, näy, ei, ei näy äijää missään. Sitten mä oon vähän sillä että no missä, että saakaan sitä mun puhelinta, että mikä, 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 homma tässä nyt on. Mä, mä sitten laitan sitten, kotiin meinin, Facebookin kautta tälle ihmiselle viestiä, että, että mikä homma, että kun mä piti nähdä, niin miksi saa sitä. Sitten se oli tosi tohtunut mulle siitä, että hei, että, että, yleensä pitä, että, että yleensä pitää ilmoittaa, jos on menossa paikalle. Ja mä olin että mitä? Et kun me oltiin jo sovittu, että me nähdään, ja se oli vielä 20.00, niin tota, miksi mä ilmoittaisin siitä, että kun me ollaan jo sovittu, että me nähdään siellä silloin, niin en, mä, mä, olin siis hyvin nöyrä siinä vaiheessa, koska hänellä oli mun puhelin, ja mä halusin siis tota, tota, <tuh> meni takaisin, niin Kyllä, kyllä, muutama sana teki mieli sanoa sille, mutta mulla nyt ei ollut mitään, mitään muuta mielenkiintoa, kun saadaan oma takaisin, niin olin hyvin nöyrä. Sitten mä vaattein, että että, näinä, jotain en muista, mitä mä sanoin sille keskustelussa. Olin hyvin nöyrä siinä kuitenkin sitten keskustelussa. Ja sitten mä vaan sanoin, että no, että voisiko, voisiko sopia, että niin nähtäisiin jossain, että mulle käy ihan mikä vaan paikka. No siis sitten ilkka ilmi, että hän ei siis oikeasti asunut musta hirveän kaukana, että että ei ollut montaa 100 metriä hänen luokseen, niin sitten sanoi, että no mä oon kotosalla huomenna, että sä voit tulla tähän osoitteeseen hakemaan ton puhelimen. Mä sitten kävin siellä, tota kävin, ja siinä se sitten, se oli hauska, kun hän varmistaa, että se on mun puhelin. Se sen sillä että mä muistan pin mutta se oli hauska juttu, koska hänen äitinsä oli myöskin arvannut mun pin joka siis oli tässä tapauksessa silloin 0000. Niin tota mä en jos hänen oma äitinsäkin arvaa mun PIN-koodin, niin eikö, näitä yleisiä PIN-koodia kukaan pysty tavallaan ar arvaamaan, että ei ole se niin mitään todista, mutta se, se sen, että mä, mä, näytän, että mä, mä, pääsen sinne sisään, niin sitten se sanoi, että olkoon, ol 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 ja mä olen tosi kiitollinen hänelle siitä, siitä että, että näin. Että olen kyllä sitten iloinen, että tämä löytyi, tämä kaveri löytyi siitä. No sittenhän tämä on niin kuin monta kertaa niin tippunut asfaltille, ja tässä on niin kuin näkyy tämmöisiä, tämmöisiä tota, sirpaloitumisia, että voi sanoa, että tämä on aika monta kertaa, kertaa tota tippunut asfaltille, ja näyttö ottanut vähän osumaa, mutta siis tämä on toiminut, vaikka täällä on vaikka mitä kummeluksia. Ja tosiaan silloin, kun mä sen sairaalalla tiputin, niin sehän oli siis lumin, lum, maa silloin. Eli lumiseen maahan tippu. Eli kyllä on niin oikeasti toimii edelleen. Tippunut asfaltille, tippunut lumeen, saanut ison pärskäyksen vettä. Mä en ole itse asiassa varma, että onko täällä joskus kunnolla enemmänkin vettä tippunut, mutta ei. Ei ole hajonnut, toimii edelleen. Siis tää on, mulla on uusi puhelin, on Motorola. Motorola on nyt lunastanut meikäläisen arvostuksen kyllä, että jos kaikkea tuommoista puhelin kestää, niin kyllä se on hyvä ja tuossa on ollut hyvä akku, että Motorola on semmoinen, että niissä on yleensä hyvät akut, että kyllä niin kuin Motorola lunastanut meikäläisen arvostuksen puhelinvalmistajana. Mutta joo, tässä tuli monenlaisia kommelluksia puhelimien kanssa. Onko sulle sattunut mitään hassuja tai ikäviä juttuja puhelimien kanssa? Tässä oli mun kokemukset tässä juttua kyllä riitti ja paljon oli kaikenlaisia juttuja. Mutta hei, mä sulle sanoa, että kiitos tosi paljon, että jaksoit katsoa tämän videon ja multa riitti niitä juttuja. Toivottavasti tykkäsit videosta, jos tykkäsit paina peukkoa ylöspäin. Jos et tykännyt, niin ainahan voi myöskin alaspäin paina peukkoa. Sekin on tapa antaa palautetta. Jätä kommentti ja tilaa mun kanava, ellei et sä ole vielä tilannut. Mutta mä toivotan sulle lämpimästi oikein ihanaa päivän jatkoa. Kaikkea hyvää just sulle. Kiitos.